ihana päivä, Kulta. Niin on. Lähdetään lomalle. Kyllä vain. Ihan ekaksi meidän pitää pakata kaikkea siistiä vaatteita ja 1 laukku voisi riittää. Oikeesti, Kulta. Älä nyt riipust niitä typeristä vaatteista. Onks ne muka typeriä? Mä käytän niitä koko ajan. Hei, halloo. Apua. Minä tarkoitan niin, että ei niissä ole hirveästi väliä. Eikö mukamas? Oot ilkeä. Hyvä on, otetaan vaatteet tosin mukaan. Oot ihan paras! Ainakin valmis, Kulta. Entäs sinä? Kohta, Kulta. Tuu jo esiin. En mä jaksa tästä koko päivää olla. Joo, mä tuun. Oho, sä oot aika siisti. Kiitti. Säkin oot muru. Kiitti. Mitä sulla on mukana siinä? Ei kuulu sulle, vaan puhelin ja lompakko ja vähän lisävaatteita ja korkkiksi. Oikeesti. Mennään nyt jo. No, mikäpäs siinä? Hei Kulta, lähdetään lomalle. Mikäs siinä? Kulta, et sä tarvii mitään vaatteita. Hei, mitä toi tekee tuossa kuvassa?